Mutta Jussi Utriainen on Suomen mestari. Naureskellen hän tulee maaliin. On herkässä kunnossa ykkönen. Pasi Mattila kilpailun kakkonen. Ja sitten taistellaan siitä kolmannesta sijasta. Ja tässä joutuu taas häpeään. Nimittäin Mailerin nopeudella Jari Matin Lauri nappaa kolmannen tilan. Ja jättää Ville Hautalan neljänneksi. Viidenneksi tulee Mikko Virta. Ja kuudenneksi Toni Paunonen. Jari Matin Lauri käytti Mailerin nopeutta ja huomasi mahdollisuutensa viimeisten satojen metrien aikana. Ja tulikin mitaleille, mutta Jussi Utriainen, päivän selvä Suomen mestari. Ja täällä tulee se toinen ryhmä, josta otetaan sitten kilpailija, joka tulee kilpailussa seitsemänneksi. Kovaa taistelua siellä käydään ja nyt on jo selvää, että Pekka Rantakari ei sitä seitsemättä sijaa ota. Hän on saanut kyllä vetää tätä ryhmää lähes koko kilpailun, mutta nyt kun on sitten sijoitusten jaon aika, niin Rantakari kyllä tästä putoaa alaspäin ja seitsemänneksi tämän kakkosryhmän kiritaistelun voittajaksi on tulossa sieltä Juha Nurminen, Lahden ahkera, sitten Yrjö Pesonen on kahdeksas. Yhdeksänneksi Kari Pietarinen, kymmenenneksi numero 27, hän on Veli-Matti Ranta, ja 11 numero 37, Jaakko Kero. Yllättävän helposti pääsit irti muutama kilometri ennen maalia, vai oliko se helppoa? No yllätys se oli itsellekin, ja siinä vaiheessa tuntui helpolla, mutta kyllä nuo viimeiset 2 kilometriä oli todella raskaita. Te juoksitte tuollaisessa kuuden ryhmässä koko ajan. Odoteltiinko siinä, että joku tekisi ratkaisun? Kyllä siinä koko ajan sellaista odottelun makua oli ja mä päätin sen ensimmäisenä tehdä, koska tiesin, että ei välttämättä ihan loppukeessa ole vahvimmillaan. Niin. No millaisia suunnitelmia sinulla on kesän varalle? No kesällä juoksen tietysti Kalevan kilpailut ja muutamia ratakisoja ja sitten päätavoite on kuitenkin syksyssä eli Berliinin maratonilla yritän kovaa aikaa juosta. Vielä tällä kertaa et pyri MM-maratonille? No se tulee vähän liian aikaisin, että mulla on vähän vammojen kanssa ollut ongelmia tuossa talvella ja mulla oli syksyllä tarkoitus juosta maraton, mutta se nyt jää syksylle ja tässä on kesäaikaa harjoitella, joten ihan positiivisin mielen. Entäpä sitten noin vähän pidemmällä tähtäimellä? Maraton tuntuu olevan sinun päämatkasi, eikö niin? Ehdottomasti joo, että mulla on kuitenkin tämä kestävyyspuoli niin kuin mun paras osa-alue ja maraton sopii siihen tosi hyvin kuvioon. Jussi Utriainen siis Suomen mestari, 39.04 oli hänen aikansa, Pasi Mattila toinen ja kovaan loppukirin ottanut Jari Matin Lauri kolmas, aivan odotetut nimet kärjessä. Veli-Matti Ranta, joka on voittanut siis Suomen mestaruudenkin, siis kymmenentenä tällä kertaa. Ja pitkään sitä kakkosryhmää johtanut Pekka Rantakari lopulta 14. Ja tässä sitten ihan 24 asti sijoituksia. Vuotiaat miehet ovat nyt 6 kilometrin taipaleestaan kolmanneksen kohta juosseet. Ja selvästi näyttää siltä, että ennakkosuosikin tässäkin ovat karkaamassa muilta. Siinä numero 4, Turo Inkiläinen, joka on ollut junioreiden EM-kisoissakin kolmas. Ja sitten 71, suurlupaus Jukka Keskisalo, joka on viimevuotinen 19-vuotiaiden mestari, ovat selvästi jo ottaneet kärkipaikat haltuunsa, vetävät letkaa, ovat iskeneet jo parinkymmenen metrin, ehkä 30 metrin eron kolmantena juoksevaan juoksijaan. Ja tässä tulee sitten pääryhmä siellä perässä. Siis Turo Inkiläinen ja Jukka Keskisalo kärkiparina ja noin parikymmentä metriä. Niin takaa tulee viime vuoden tämän juoksun kakkonen Olli Rantamäki. Ja sitten isoa ryhmää vetää numero 5. Hän on Tommi Penttilä. Ja Tommin perässä juoksee numero 10, hän on Juho Pirkola. Penttilä oli viime vuonna siis numeronsa osoittama 5. tässä juoksussa ja Pirkola 10. Numero 55 vetää sitten tätä ryhmää Vili Forsblom Heinolan iskusta. Mutta Turo Inkiläinen, Jukka Keskisalo ja Olli Rantamäki muodostavat nyt kärkikolmikon. Niin kuitenkin, että Inkiläinen ja Keskisalo ovat karkumatkalla
Ja nyt näyttää siltä, että Turo Inkiläinen on tekemässä omaa ratkaisuaan heti tältä stadionalueelta lähdettäessä ja karkaamassa Keskisalolta. Numero 4, Turo Inkiläinen, jo kansainvälistä menestystä saavuttanut juoksija, kevyen näköisesti rullaa eroon muista. Ja Jukka Keskisalo, joka vielä tässä stadion alueella oli hänen kanssaan juoksemassa yhtä jalkaa, on joutunut antamaan jo selvästi periksi. Keskisalon takaa tulee Olli Rantamäki ja sitten seuraavana Tommi Penttilä. Ja edelleenkin Juho Pirkola on juoksussa viidentenä, numero 51. Aki Mustonen, Kaustisen pohjanveikot, on juoksussa kuudentena. Hänen takanaan tulee muun muassa numero 62. Ja hän on Magnus Holmström Inkoosta. Hyvä kote, hyvä Empo. 52 juokseva Magnus Holmström Inkoosta. Kilpailu kakkonen ja kolmonen menivät siinä. Kolmantena juoksee siis edelleen Olli Rantamäki. Ja tähän nousuun. Ja sehän aiheuttaa heti repeämiä myöskin tässä jälkijoukossa. Sen verran raskaita nousut ovat. Hän mukana nyt. 22-vuotiaat miehet lähestyvät jo maalia. Ja tässä laskussa näette, kuinka ylivoimainen Turo Inkiläinen juoksussa on. Kuhmoisten kumua edustava Turo on suurin piirtein yhtä ylivoimainen 22-vuotiaiden miesten kilpailussa kuin aikanaan oli Johanna Risku 22-vuotiaiden naisten kilpailussa. Helpon näköistä, juoksu on kunnon kunnossa, ei sille mitään voi. Oli sitten rata, raskas tai helppo, kyllä siinä aina sitten jyvät akanoista kuitenkin erottuvat. Turo Inkiläinen lähestymässä selvänä Suomen mestarina kohti maalia. Ja Jukka Keskisalo tuntuu pitävän kakkospaikkansa Tommi Penttilän ahdisteluista huolimatta. Penttilä on joutunut nyt muutamalla viimeisellä 100 metrillä antamaan periksi niin, että hän suostuu olemaan kolmas eikä enää tavoittele kakkostilaa oikein vakavissaan. Tällä stadion alueella juoksee jo Turo Inkiläinen ja saman aikaan voin kertoa, että miesten 12 kilometrillä joukkuekilpailun ylivoimainen ykkönen oli Lahden Ahkera. Joukkueella Jussi Utriainen, Ville Hautala, Juha Nurminen, Turun Urheiluliitto toinen ja Maria Mahti kolmas. Mutta tässä tulee sitten miesten 22-vuotiaiden 6 kilometrin Suomen mestari kohti maalia ja Jukka Keskisalo siellä taustalla kakkosena. Voiton vie siis Turo Inkiläinen, jolla on jo aikuistenkin puolelta menestystä. Hän oli viime vuonna Kalevan kisoissa 5 000 metrillä kolmas ja on voittanut pronssia nuorten EM-maastoissa. Ottaa nyt Suomen mestaruuden 22-vuotiaassa todella helpon näköisesti, kevyesti askeltaen ylivoimaiseen voittoon. Ja Jukka Keskisalo lähestyy vasta siellä viimeistä kaaretta kakkosena. Keskisalo edustaa Joensuun Katajaa ja kolmanneksi kilpailussa tuleva Tommi Penttilä, Kokkolan Veikko ja Jukka Keskisalolla loppu suoraan edessä ja sekunnit ovat kaikki tappiosekunteja ylivoimaiselle voittajalle Turo Inkiläiselle. Viimevuotinen 19-vuotiaiden mestari Jukka Keskisalo on tänä vuonna 22-vuotiaissa toinen ja aika helppo ennustaa, että tulee olemaan lähivuosina tässä ikäluokassa kova luu. Sitten Tommi Penttilä ottaa kolmannen tilan, parantaa viime vuodesta 2 pykälää sijoitustaan. Neljänneksi kiristää siellä Konstantin Kutilainen, Asikkala Raikas ja hänen takanaan viidenneksi Aki Mustonen, Kaustisen pohjanveikot. Ja kuudenneksi kilpailussa on sieltä tulossa numero 10 Juho Pirkola, Kälviän Tarmo ja Olli Rantamäki viime vuoden kakkonen jää nyt seitsemänneksi. Turo Inkiläinen oli siis ylivoimainen voittaja 22-vuotiaiden 6 kilometrillä. Jukka Keskisalo jäi yli puoli minuuttia, Tommi Penttilä oli kilpailun kolmas. Erot muodostuivat tässäkin yllättävän suuriksi. Seitsemäntoistavuotiaiden naisten 4 kilometriä on taittumassa viimeiselle 800 metrille ja ratkaisut ovat edessä. Sieltä kaukaa takaa on tullut kärkeen nyt numero 94, Silja Tarvonen, Kangasniemen Kalske.
Toisena juoksee vielä numero 50. Mari Mikkola, Natali Löyly ei juokse enää, koska hänen ohitseen meni numero 40. Eli Jonna Välimaa, Vammalan seudun voima. Mari Mikkola on pitänyt vauhtia tässä juoksussa lähes koko ajan. Ja sieltä taustalta todella kaukaa on nyt tullut sitten Silja Tarvonen. Ja on juoksemassa kohti mestaruutta. Kevyesti Silja Tarvonen sieltä loppujen lopuksi nyt sitten kärkikaksikon ohitti. Ja Mari Mikkolahan oli tässä jo vetänyt sellaisen parinkymmenen metrin kaulan muihin. Mutta selvästi tämä toinen kierros on ollut hänelle vaikea. Hän väsyy ja on nyt kolmantena juoksussa. Silja Tarvonen ykkösenä, Jonna Välimaa kakkosena ja Mari Mikkola kolmantena. Ja tässä tulee todennäköinen Suomen mestari, ellei nyt mitään haaveria näillä viimeisillä sadoilla metreillä. Satu Silja Tarvonen on sukeltamassa sieltä stadion alueelle ja on jo selvässä johtoasemassa. Kevyt, hieman tuollainen pomppuinen askel, mutta se on sopinut tähän juoksuun loistavasti. Hän on jakanut voimansa aivan oikein. Odotteli ensimmäisen kierroksen ajan ja lisäsi sitten vauhtia toisella kierroksella, kun muiden vauhti alkoi hiipua. Nyt ovat viimeiset 100 metrit kyseessä tuon Tekomäen yli ja sitten takasuora, viimeinen kaarre ja loppusuora, niin mestaruus on siinä. Ellei nyt sitten ihan täydellistä lopahtamista satu, mutta ei se siltä näytä. Erittäin keveällä askeleella edelleenkin Silja Tarvonen tulee. Hänen takaansa Jonna Välimaa, Vammalan seudun voima, on kakkosasemassa. Ja nyt kyllä käy niin, että Mari Mikkola menettää sen kolmannenkin mitalin. Hän ei pysty mitalille tänään juoksemaan. Teki kyllä tässä juoksussa kaikki työt, mutta hedelmiä ei saanut poimia. Väsähti viimeisen 1,5 kilometrin aikana totaalisesti. Ja tässä on juoksun kolmonen tällä hetkellä. Susanna Raitamäki, Saarijärven pullistus. SM-maantiellä Raitamäki oli toinen. Silja Tarvonen ehkä hieman yllättäenkin ottaa tämän ikäluokan Suomen mestaruuden iloisesti hymyillen. Tulee kohti maalia Kangasniemen Kalsketta edustava Silja Tarvonen, naisten 17-vuotiaiden Suomen mestari. Kakkostilalle Jonna Välimaa, maantiejuoksun Suomen mestari. Ja kolmanneksi numero 62, eli Susanna Raitamäki, Saarijärven pullistus. Neljänneksi 82, Laura Skyttä, Liedon Parma. Viidenneksi tulee numero 43, hän on Milla Kasurinen. Ja kuudes on loppujen lopuksi sitten Mari Mikkola väsyneenä. Mari Mikkola, tuossa pitkään johtoasemassa ollut tyttö, matkasi todella pahasti tässä viimeisellä hetkellä. Tässä tulee iloinen voittaja Silja Tarvonen maaliin. Hän jakoi voimansa täsmälleen oikein, jaksoi juosta toisen kierroksen erittäin lujaa ja se palkittiin Suomen mestaruudella. Jonna Välimaa oli toinen ja Susanna Raitamäki juoksussa kolmas. Naisten 6 kilometriä alkamassa ja suursuosikki Anne-Mari Sandell siinä. Hän on voittanut tätä ennen 6 Suomen mestaruutta naisten 6 kilometrillä maastossa. Eli kyllä näitä Suomen mestaruuksia Annemarilla riittää ja riittää muitakin mestaruuksia. Siinä on sitten numero 2 Mario Venäläinen, numero 7 on Anne Jääskeläinen. Sitten siellä pitäisi löytyä myöskin Päivi Tikkanen, numero 11. Numero 9 on Satu Levelä kuitenkin. Ja kaiken järjen mukaan mukana kyllä pitäisi juosta Päivi Tikkasenkin. Hän ei ole ainakaan ilmoittanut, ettei juoksisi. Joten tässä on kokenutta voimaa ja vähän nuorempaa kaartia. Ja uskoakseni Anne-Mari Sandell on tässä juoksussa omaa luokkansa. Kyllä siellä Päivi Tikkanen menee tuossa oikeassa laidassa. Tikkasmaisella juoksutyylillä. Numero 10 on siis Jaana Ahonen, hänet tunnetaan myöskin hiihtäjänä. Sitten siellä tulee numero 3 vilkkuu, Maija Kukkohovi, viime vuoden kolmonen tällä matkalla. Kannattaa mainita vielä numero 4, Maria Söderström, joka voitti maantiejuoksun Suomen mestaruuden hiljattain. Menee siinä niin punaisessa paidassaan. Ja näin on tainnut tulla tämän juoksun ennakkosuosikit mainittuakin, mutta ylivoimainen ykkössuosikki tietysti Anne-Mari Sandell. Ja
Ja heti näyttää siltä, että Anne-Mari ottaa muutaman askeleen etumatkan muihin. Taitaa lähteä heti omille teilleen. No niin, siellä Anne-Mari Sandell on sitten ottanut oman paikkansa ja reippaasti on sen paikkansa ottanutkin. Ketään muita ei ole enää lähellä uhkaamassa. 1,5 kierrosta siis vielä juostavana. Puolimatkassa suurin piirtein ollaan tätä 6 kilometriä. Ja Anne-Mari Sandell näin ylivoimainen. Hänhän on menestynyt maastossa kansainvälisesti erittäin hyvin. Hänellä on maastojuoksun maailmanmestaruuskilpailusta junioreiden maailmanmestaruus ja aikuisten puolellakin pronssia. Hänellä on maastojuoksun Euroopan mestaruus. Sen sijaan radalla ei sellaisia tuloksia ole nyt sitten aikuisena syntynyt, kun juniorivuodet olisivat antaneet odottaa. Ja Anne-Marihan on välillä kokeillut maratoniakin, pyrki olympialaisiin muun muassa maratonilla, mutta vammautumiset ovat viime aikoina sotkeneet kovasti Anne-Mari Sandellin rytmiä, mutta tuohan näyttää nyt hyvännäköiseltä tuo juoksu. Hän on erittäin hyvännäköisessä iskussa juuri tällä hetkellä. Tietysti Suomen muu taso on sen verran huono, että tästä kovin hyvää mittaria ei Anne-Mari Sandellille saada. Mutta joka tapauksessa juoksu näyttää ainakin ulospäin hyvin kevyeltä ja irtonaiselta. Sandell siis tavoittelee nyt 7. Suomen mestaruutta naisten maastojuoksussa. Ja sitten, ketä siellä tulee seuraavina? Siellä on ainakin Maija Kukkohovi tässä parivaljakossa. Hän on tuo vaaleapaitainen juoksija. Ja kuka on Kukkohovin edellä? Ja numero on 43, eli Kirsi Valasti, jonka parhaat saavutukset tähän mennessä ovat 90-luvun alkupuolelta. Siinä tulee 20, Liisa Anttila, paremmin suunnistajana tunnettu, Maria Söderström numero 4, Päivi Tikkanen numero 11 ja Mario Venäläinen numero 2. He ovat joutuneet antamaan periksi muun muassa Kirsi Valastille, joka tuntuu tekevän aivan uutta tulemistaan. Hänhän oli 90-luvun alkupuolella vuonna 1993 naisten matkalla ja sitten 1992 vuonna vielä 6. Mutta sen jälkeen sijoitukset ovat olleet selvästi heikompia ja Kirsi Valastin on vähän luultu jo lopettelevan, mutta on tekemässä uutta paluuta ihan selvästi. Hän on harjoitellut, on kunnossa, tulee taistelemaan tänään mitaleista. Mutta yksi ylitse muiden, Anne-Mari Sandell, joka on täällä stadion alueella jo ja valmiina lähtemään kohti viimeistä kierrosta. Euroopan mestari Juha Väätäinenkin toteaa, että Anne-Mari Sandell on oma luokkansa. Sandellhan edustaa Turun Veikkoja ja niin edustaa myöskin hänen takanaan yllätys kakkoseksi juokseva Kirsi Valasti. Näin Turun Veikot on joukkuekilpailussa erittäin kovassa asemassa. Mainittakoon, että miesten 22-vuotiaiden joukkuekilpailun voitti Asikkala Raikas, joukkueella Konstantin Kutilainen, Eemeli Saarelma, Mikko Upola. Rauman urheilijat oli toinen ja Turun Urheiluliitto kolmas. Mutta nyt sieltä on maaliin sitten tulossa Anne-Mari Sandell 7. kerran urallaan naisten Suomen mestaruuteen 6 kilometrin maastojuoksussa. Se on komea saavutus se. Ja kun hän saavutti tuollaisen 1,5 minuutin eron seuraavaan, hän on myöskin sen eron koko ajan pitänyt. Mutta hyvännäköisesti tulee myöskin Kirsi Valasti. Tervetuloa takaisin suomalaisen naisjuoksuurheilun huipulle. Turun Veikot ottaa tässä kilpailussa kaksoisvoiton. Anne-Mari Sandell voittaa. Ja comebackin tekevä Kirsi Valasti on toinen. Sitten Mario Venäläinen on tulossa sieltä kolmanneksi. Hän on tuolla kumpareella. Päivi Tikkanen, ikinuori juoksija, joka keskittyy lähinnä maratonille, tulee neljäntenä. Ja Päivi hän ei ole koskaan oikein pitänyt näistä maastokisoista. Anne-Mari Sandell kuitenkin 7. kerran urallaan naisten maastomestariksi maalissa näin. Selvänä ykkösenä ja suoran mitan perässä tulee sitten Kirsi Valasti toiseksi. Turun Veikot siis ottaa kaksoisvoiton tänään. Se on päivänselvä juttu se. Ja Kirsi on tietysti pienoinen yllättäjä. Hän on ainakin muutamilta meiltä